Mulla nyt ei enää ole autoa. Älä ollenkaan yritä näytellä sinä järkeä. Perheessä ei tarvitse yrittää näytellä järkyttynyt. Päinvastoin pitää nielekkiä koko ajan, että jotenkin saa pidettyä maha-apot sisällä. Siis etkä mukaan tosiaan tiedä, missä sinun uusi auto on. Vai uusi? Ihan käytö. Olemassakaan. Niin, että missä auto on? No niin, siinä se mies yrittää taas haastaa riitaa mokomasta asiasta. Ai siis mokomasta. No hyvä on. Hyvä on. Minä menin autolla kampaajalle. Niin. Minulla oli hirveä kiire, eikä tietysti parkkipaikkaa missä. No sitten minä yhtäkkiä näin tyhjän paikan. Jätin auton siihen ja juoksin kampaajalle. Siellä oli hirveä ruuhka. Monta poliisiautoa ja kaikkea. Sitten kun minä tulin auton lähelle, niin se poliisi sanoi, kunhan me saadaan kiinni tämän auton omistaja, niin se ei ilman linnaa tästä selviä. Nyt sinä joudut siis aivan varmasti linnaan. No en varmasti joudu. Katso. Eräs ystävällinen herra lupasi ottaa syyn kokonaan niskoilleen ja mennä linnaan, jos minä annan auton sinne. Ja kato, se oli niin helppoa, kun oli paperit mukana. Minä vaan kirjoitin luovutussopimuksen ja annan auton sille. Näin näppärästi minä selvisin linnareissusta. Mitä sanot?